When you arrive here, Niin. you better use your tools, because if you do not, you will be called Ei, tää ei kuulu tähän runoon. Lue loppuun. Tää ei kuulunut tähän runoon. Se on se uusi runo. You will be called a brilliant fools. Eli sä et oo ratkaissut mitään. Ari! Aprillia. Se on silliä. April Fools. April Fools. Mitään. April Fools. April Fools. April Fools. Eikö tärkeintä ole se seikka? When you